Kaikkea hyvää kaikille. Kun riensin välipäivinä työpaikalleni, minua odotti pöydällä kaksi kirjettä. Toinen oli myöhästynyt joulukortti, kiitos siitä, ja toinen nimetön kirje, kiitos siitäkin. Tornionlaaksolaiset eivät usein huutele puskista nimettöminä, mutta joskus sitäkin sattuu. Nimettömät kirjeet eivät yleensä sisällä kiitoksia, eikä niitä heru tästäkään hengentuotoksesta. Yleensä ymmärrän kirjoitettua suomea aika hyvin, mutta tällä kertaa minun piti lukea saamani kirje kahteen kertaan ennen kuin tajusin, mistä siinä puhuttiin. Ikivanhasta jutusta, jonka osalta meidän olisi pitänyt tarkistaa haastateltavan henkilön menneisyys verovelkoja myöten. Olisin mielelläni vastannut kirjoittajalle henkilökohtaisesti, mutta se ei nyt onnistu. Emme jatkossakaan edellytä haastateltavilta rikkeetöntä menneisyyttä, emmekä todellakaan voi ryhtyä hoitamaan oman työmme ohella poliisin ja tuomarin tehtäviä. No, joulu on vielä lähellä, joskin takanapäin, ja ihmisillä on kuulemma hyvä tahto. Sitä voi huoletti tuoda esiin arjen käänteissä omaksi ja toisten iloksi. Kateus ja kiukku eivät pelasta kenenkään päivää. Yritän muistaa tämän. Puhuin muutama päivä sitten ystäväni kanssa huutavista ja ilkeilevistä ihmisistä. Haastoimme toisemme nostamaan kissan pöydälle ja kysymään tiukoissa tilanteissa, miksi huudat minulle? Miksi sanot minulle noin? Mitä tarkoitat tuolla? Tähän haasteeseen saa osallistua. Siitä tulee vaikea. Tiedän, että tulee. Ehkä uskallan silti taas kokeilla. Vaikka kun edellisen kerran otin huonon käytöksen puheeksi, sain näpeilleni. Ehkä silti kannattaa yrittää, vaikka sitten vain kerran. Kuvittelen toiveikkaana, että ihmiset ovat pääsääntöisesti mukavia ja tarkoittavat hyvää, mutta joskus eteen tulee jokin yllättävä tekijä, jonka takia suusta lennähtää sammakko. Sitten korjataan, mitä voidaan. Uskon myös, että ihmiset ovat oppivaisia. Aina ei tajua, millaiset asiat voivat loukata toista. Silloin sen toisen pitää kertoa. Mielellään silloin, kun mieli ja kieli ovat rauhalliset, sillä muuten se sammakko loikkaa helposti ulos omasta suusta. Käsillä ovat uuden vuoden ensimmäiset tahdit. Tehdään siitä mukavampi, ystävällisempi ja avoimempi kuin edellinen. Puhutaan kauniisti, tehdään hyvää. Kyllä se siitä.